Oletko koskaan miettinyt, miten laadukas putkiremontti toteutetaan? Me Visiopaipilla ajattelemme, ettei kenenkään tarvitse muuttaa pois kotoa tai kestää pitkiä vesikatkoja putkiremontin aikana. Siksi teemme asiat toisin, fiksusti ja asiakaslähtöisesti. Kaikki alkaa tarkasti suunnitellusta kokonaisuudesta, jonka tekee kokenut ammattilainen. Remontti toteutetaan yhtäjaksoisena urakkana, laadukkaasti ja vain markkinoiden parhaita osia käyttäen, ilman kompromisseja. Laatumme perustuu vuosien kokemukseen, selkeisiin toimintamalleihin, viimeisteltyyn työn jälkeen sekä työn huolelliseen dokumentointiin. Lopulta kaikki tiivistyy haluun toteuttaa laadukas putkiremontti mahdollisimman vaivattomasti ja kustannustehokkaasti juuri sinulle. Kallein putkiremontti on se, jota ei tehdä ajoissa. Hyvin suunniteltu ja toteutettu putkiremontti Visiopaipilta. Visiopipe. Tehdään mitä osataan.